Terve vihdoinkin taasen kerran. Elikkä vähän ollut jäämättä noin videot, koska 2 viikkoa sitten me muutettiin Espooseen Minnan kaa ja sit mä kerkisin tehdä vaan yhden videon ja sitten viime viikonloppuna tai viikko sitten oli kiinni Intissä ja nyt tänä viikonloppuna on vähän kiireinen, kenen nyt saatte. Ja niin, hyvä. Ei mulla tähän alkuun muutata. No niin, aloitetaan sitten tää urheiluselostus, että tää Free For All Showdownissa, eli kodin nelosta päästään kattelee. Ja tässä on semmoinen pelaaja kuin Arpe Lorpe, hakee vähän millä pelaajissa. Näköjään pelaa AK-74 Uulla, Bandolier, Stopping Power ja Steady Aim, eli kiva Free For All varustus. Ja siellä näyttäisi oleva yksi, onko stunnilta näyttäisi ja yksi fragi tietenkin. Ja en oo tätä tosiaan kattoo alusta, katsoin vähän aikaa tätä, että mitä tää on, ja vähän ehkä harmittaa tää Guality tässä. Tää on ilmeisesti jollain Dazzlella rekordattu, ja tää nyt ei oo mikään maailman parhaimpia Qualityja, muultakaan vähän pätkii tää, mutta siitä ottaa yhden jätkän siitä Arpe Lorpea, sitten pääsi sille tasoihin 1-1 jonkun kanssa, ja Free For Allia sitä ei olekaan nähty paljon näissä urheiluselostuksissakaan. Sieltä vetää Hedu jostain jätkästä, joka on Nikki, en jaksa alkaa sanomaan ees. Ja tää mappi Showdown on ihan kiva just Free For Allista, on suhteellisen pieni, mutta tää ehkä menee vähän yksipuoliseksi aina välillä, koska tässä on aika paljon semmosia istumamestoja täällä ympärillä, mitä aika moni käyttää. Sitten täällä keskellä on yleensä mähinä, mutta sitten sekin on vähän semmoista, että sitten kun se mähinä on siellä, niin se on aika samanlaista koko ajan. Mutta toivotaan, että tästä tulee jotain mielenkiintoista. Tää on vaan 5 minuutin matsi, jotain sinne päin. Ja elikkä ei kovin pitkää. Toivotaan, että Arpe Lorpe nyt edes voittaa tänne. Saatas jotain mielenkiintoista. Siellä on ykkösenä joku, on 3 tappoa. Arpe Lorpe 2 tappoa. Tällä hetkellä yrittäytti vihollisia, ei oikein nähnyt ketään. Sieltä ottaa yhden jätkän Steady Aimin. Steady Aimin kanssa ja saa radarin sinne 3 killstreakille, laittaa radarin päälle ja selästäkin tuli vähän turpaa ja oottaa, että se tulee sieltä, tietää ilmeisesti, että on ylhäällä vai tietääkö. Lähti karkuun vihollinen sieltä ja siellä edessäpäin löytyy yksi jätkä, joka heittää kässää, varmaan shotilla ottaa sen ja sieltä löytyisi onkalosta 1 ja 2 jätkä ottaa molemmat sieltä hyviä ja sieltä saa airstrike itselleen ja naamais menee yksi jätkä, saako sen, sai senkin ja sieltä tulee helikopterikin itselleen, elikkä nyt menee ihan hyvin Arpe Lorpella. En tiedä käyttääkö helikopterin nyt vai sitten vasta kun kuolee. Toivottavasti sitten vasta kun kuolee. Sieltä tapaa taas yhden jätkää. Airtrackki sai ainakin yhden vai saikohan 2, en ole aivan varma. Ja sieltä yksi vielä takaa. Ja tosiaan kodin eloessa on 3 killstreakia, ei enempää. Et pysty valita niitä. Siellä on pelkästään UAV, airtrackki ja sitten toi helikopteri. Ja se tekee taas ihan silleen omalla tavalla mielenkiintoisia, mukavan pelin, niin kuin on varmaan aiemmissakin videoissa sanonut. Mut nyt tosiaan 55 kone Arpe Lorpe ja tokalla 30, eli ihan hyväs johos tässä vaiheessa. Yrittää mennä taas tänne ylös, katsoa porukkaa sivulta, tulee kudiin, mutta sieltä napauttaa se oikein hyvin ja sitten tosiaan menee tänne ylös kattelee, että löytyykö tää, että sieltä vähän kauempaa löytyy yksi AK-74U, on aika dominoiva ase tässä pelissä, koska se on aika tajuttoman tarkka, ampuu nopeasti ja sieltä tulee ensimmäinen kuolema Arpe Lorpelle. Oliks 13 killstreak vai mikä oli, en ole ihan varma tämän kuolitun takia, ei pysty niin hyvin katsoa. Sinne heittää kässää, saako yhtään tappoa, ei saanut tappoa sieltä. Mä en näyttää olevan keskellä, Arpe Lorpe käytti sen helikopterin just nyt ja nyt tosiaan toi helikopteri antaa killstreakin Arpe Lorpelle ja se on mahdollista saada hyvä mahdollisuus saada toinenkin helikopteri ilmaa, jos se alkaa siellä räiskimään, koska ne on vähän randomeja noin helikopterit tässä kodin eloissa. Välillä se tekee tuhoa ja välillä se ei tee yhtään mitään ja se on vähän tuurista kiinni ja sieltä tulee heti 2 tappoa kylläkin ja vielä 1 tappo, niin saisi UAV:n käyttöön ja se taas auttaisi aika paljon. Siellä joku vaihtaa klassia, Arpe Lorpe saa sen sieltä, nyt sai UAV, sieltä tulee vihollisen airstrikeen, menee onneksi keskelle, ei Arpe Lorpe vaikuta mitenkään. Sieltä joku varastaa Arpe Lorpen tapon ja yrittää nyt mahdollisimman varovaisesti katsoa, sieltä tulee airstrike Arpelle ja nyt on mahdollista saada se toinen helikopteri käyttöön, jossa on hyvä kohtaanto. Hyvä kohta tuo airstrike, laittaa toiselle puolelle mappia airstrike, ettei vahingossakaan kuole itse siihen. Ja tekeekö se tuhoa siellä, ei näytä tekevän yhtään mitään. Ja se on ehkä vähän huonompi tuuri Arpelle ja sieltä saako yhden jätkä vähän huono ampumista. Sieltä tuli tosiaan se helikopteri ja nyt on taas, laittoi heti pyörimään, en tiedä kyllä minkä takia, mutta ei ole kyllä montaa tappoa enää, mitä pitäisi Arpen saada, joten ehkä ihmettelen tota paljon. Aattelee varmaan, ettei kuole kertaan, mutta sieltä tuli se kuolema ja se oli ehkä vähän harmillista, koska nyt olisi voinut käyttää tuo helikopteri, mutta eipä sillä niin väliä. Tämä matsi tulee loppuun aika kohtaan ja sieltä kuolee yksi jätkä, sieltä kuolee toinen jätkä, vieläkö löytyy kaksi tappoa, niin loppuu tämä matsi.
Elikkä ei pitäisi olla hankala voittaa. Tokalla on 75 score, niin näyttää vähän Arpen peliltä ja sieltä tulee RPG niskaa, mutta sieltä huomaa yrittää heittää kässän, siinä saako ajoitettu. Ei näköjään saa ajoitettu, kuoli sinne, en kyllä tiedä miksei lähtenyt sitä karkuun. Arpe saa siitä radarin vielä, elikkä nyt on helppo saada se viimeinen tappo. Tietää vielä, että siellä on yksi jätkä jossain odottamassa. Se roske, siellä on roskiksen takana, saako? Sai sieltä vielä. Monimätten kuolee siihen Arpen viimeisenä uhrina. Ja Tokalla oli tosiaan 15 tappoa, se oli ihan hyvä matsi. Ehkä mitä mä olen parhaimpia vihollisia, mutta mielenkiintoista ainakin. 25-2, ei ollenkaan huono.